Moikka. Mukavalla asialla tässä soittelen. Meillä olisi nyt sulle tarjolla seuraava kausi Sinistä tulevaisuutta. Sulle on aikaisemmin tullut toi PS ja ajattelin, että nyt olisi mahdollisuus saada suhteellisen samaa tavaraa kuitenkin siistimmässä paketissa. Mä oon nyt vähän huonossa paikassa. No kato, nyt olisi tarjolla teitä ja etuuksia ja turvallisuutta ja lisäksi saat kestotilauksen kanssa 100 uutta hävittäjää ja 1000 poliisia. On hyviä poliiseja, pahoja poliiseja, peltipoliiseja. Ja hintalappuhan tälle ei ole, niin mitä sanot? No en mä oikein tiedä. Tähän ei sit sido meitä mihinkään, eli me voidaan rauhassa tutustua tähän ja sitten perua koko homma. Tarjous on voimassa 14.4. saakka, että eikö laiteta tulemaan 4 vuoden määräaikainen kestotilaus. Haloo?